Pyörä mini krippe ja digi fikte. Heippa kaikki! Tänään mä kuvaan teille... mikä sitä videon nimi olikaan? Heippa kaikki! Tänään mä kuvaan teille kysymykset ja vastaukset videoon. Ja tein teille mun siskon, koska se lukee jotain johonkin kokeisiin, mutta se halusi nyt tulla tähän mun kanssa, mutta joo. Eli laitoin Instaan teille kuvan, että kysykää muuta kaikki kysymyksiä. Miten niitä puheita voimme aloittaa tämän videon? Okei, eka kysymys, mitä mulle tuli, niin oli tällainen, että menetkö amikseen vai lukioon? Ja mä oon sitä mieltä, että mä menen niin lukioon, tai siis mulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoja kuin lukio. Ja mä aion mennä siihen lukioon, missä me nyt on niin kuin koulussa, tai siis niin kuin yläaste, niin siinä samassa rakennuksessa on lukio, niin aion hakea siihen lukioon. Mikä mun keskiarvo on? Mun keskiarvo oli 8.8 tai 8.7. 8.8, kun mä pääsin kasilta mun muistaakseni. Mä en ole nyt ihan sata varma, mutta joku sellainen. Mitä suunnitelmia sulla on vuodelle 2018? No, peruskoulu loppuu, se on ihan sikakiva. Mennään lukioon, yes. Ja sairaan kiva, ootan niin innolla. Ja sitten... no ei mulla oikeastaan mitään sellaisia isompia suunnitelmia kyllä oo. Joo, mun siskasta tulee ylioppilassa tietysti. Mikä tekee sut onnelliseksi? Ystävät todellakin, niinku ystävät on varmasti ykköset, mistä mä tulen oikeesti onnelliseksi. Perhe. Ja sitten treenaaminen ja kaikki semmoset, mistä mä niinku oikeesti tykkään. Ja mitä mä tykkään oikeesti tehdä, niin tekee mut onnelliseksi. Tosi paljon tuli kysymyksiä, mitä mä harrastan. Ja sit kaikki ajattelee, että Anna harrastaa karatea. Mut tosiaan se on, mä en harrasta enää karatea. Mä lopetin sen keväällä. Ja syy siihen, miksi mä lopetin sen, niin mä olin jo kauan miettinyt, tai siis kauan miettinyt, että mä lopetan sen harrastuksen, että kaikille on aikansa. Ja mulle se oli hyvä päätös, että mä lopetin karaten, koska mun elämästä on tullut niin kuin paljon niin kuin monipuolisempaa ja kivempaa. Niin kaikille on aikansa ja karaten aika päättyi sitten siinä helmikuussa, kun mä sen lopetin. Ja nyt mä käyn vaan niin kuin salilla treenaamassa ja se on musta niin kuin yes. Miksi meidän sitten lopettaa tupen? Okei, tähän on niinku miljoona syytä. Ensinnäkin mun tietokone oli aivan surkea, niinku oikeesti aivan surkea. Siis kun mä muokkasin tai videoa, niin se sammu. Ja sit mä en ollut tallentanut sitä, niin siihen meni hermo ja moti. Niin se oli yksi syy. Tulee, kun on kellarissa kasvanut 3 enää. Ja voin sanoa, että me ollaan mietitty, että me tehtäis se vielä se vika. Mut silleen taas en usko, että me enää voitais tehdä sitä. Erilaisista syistä, mutta mä oon vähän niinku luvannut sen niin teille. Tekisin sen, että kattoo nyt. Ehkä se joskus vielä tulee siellä. Miten sun syksy on mennyt? Mun syksy on oikeesti ollut tähän asti paras syksy, mitä mun oikeastikin on ollut. Niin kuin tosi kiva ja on mennyt vaikka kuin nopea. Niin kuin oikeesti niin nopea koko syksy. Mä en tajua, miten niin, melkein kuukauden päästä on niin kuin joulu. Paras ja huono numero kokeesta. Okei, mä sanoin, että paras on ollut semmoista isosta kokeesta, niin 10. Ja sekin tuli joskus ala-asteen, en mä nyt enää yläasteen mitään tämmöisiä numeroita saa. Ja huono numero on ollut 7-luokalla matikan kokeesta 6. Mut testissä mä oon kyllä saanut 5, että näin. Mä oikeesti turpaa tää ilkka nyt. Okei, tää oli ihan sika vaikea tehdä tämmönen video, jos pitää puhua näin. Tai siis niinku mä oon huomannut, että ihan ehkä mun juttu. Tää tehdä videoita niinku tälleen, että mä otan kamera tohon eteen laitan kuvaamaan. Mutta mä yritän tehdä näissä videoita, koska näitä on oikeesti ihan kiva vuokata ja tälleen. Mut enemmän tykkää kyllä kuvat niitä logivideoita. Tällä viikolla on tulossa vielä vlogia. Koska mä yritän... Oikeesti aina kun mä sanon tälleen, että mä yritän jotain tehdä, että viikolla tulisi jonkin verran videoita, niin sit se menee just silleen, että mä ei tuu varmaan 3 videoa, mutta nyt mä oikeesti yritän. Mä oikeesti yritän, että tulisi niin kuin aina joku päävideo, mutta se voi kyllä olla silleen, että ei tuu, koska mulla ei ole niin kuin yhtä vähän vitu aihetta siihen, että minkä videon teen. Mutta toi, mä yritän saada, että lintsi tulisi näihin videoihin mukaan, koska mä tiedän, kaikki tykkää lintsistä. Nyt mä lopetan tämän videon, me nähdään ensi videossa, hei hei! Nights like this lead to love like ours. You light the spark in my bones.